saan, käytän täällä sen tuulisysteemi. Ainakin muodot kävis kohille. Ei vittu, onko tuo lintu nyt suuttu? Herran jumala saatana. Kunnon mulukku. Kai se sitten oikeesti otti nenille siitä. Juu. Minä luulin, että tuolla sisällä oli pelottavaa, mutta tuota... Kokeile Riku Rantala kertaa 1000. Se on minun face tällä hetkellä. Minä saatan kuulostaa hirveen reippaalle ja uskalialle, mutta tuota... Claptrapilta kuuluu kommentti. Tämä on vain minun perus äänensävyni. Tai sitten minä vaan valehtelen itteni hyvin, hyvin paljon. No. Katoin Soviet Fomblelta sen Alien Isolationin läpipelu, niin jos, siinä jos missä on todella kauhistuneen kuuluneen jäbä. Paljon naurattaa tämä paljon puhuva hiljaisuutus. No, tota, se on aitoa. Hetkinen, onko se kaksi suuntaa? Ei kun tänne piti muutenkin mennä, ei kun mitään vittua. Onnekseni olen käynyt vessassa, niin kaikki eritteet eivät sotke tätä sohvaa tai minun housuja. This is the scariest fucking thing I have ever seen. Älä vittu sanoa, että nämä on pääkalloja. Siihen loppuu tämän kentän raja. Totta kai sinne pitää mennä sisälle. Onko tämä jumalauta safe roomi? Ei kun täällä on safe roomi. Mä toivon, että olisin lukenut tuota karttaa väärin. Että tämä on jo safe roomi. Vittu, mulla on niitä stenkkuvehkeitäkään mukana. No on mulla toi polttava granaati heti, mutta... This firewood looks fresh. Barry! Nyt jos tulet ulos, niin en ole aivan saatanan äkäinen. A number of bandages have been hung up. Could these brown stains be blood? Ei ku paskaa, side harsohan pyyhitään tunnetusti. Oi vittu, kun en haluais yhtään mennä eteenpäin. Hei, siinä on kartta. Of the courtyard, totta kai. Oho! Siellähän on kenttää niin maan vituusti. You got the map.
Joo, eteenpäin. Nauriskelin tuolle nitinän natina efektille. Crude bed. Looks like no one's used it in a long time. Arvatkaa... Niin, ei täällä tietenkään inkrypponeet. Eikä oo boksia, missä minä saisin ne inkrypponit. Hyi vittu. En tosiaan haluaisi tämmöstä kuvakulmaa, koska minä tiedän, että kun minä katon sitä seuraavan kerran, niin... ei tuu ku sanomista. No, siinä ois. Hetkinen. Family picture. There's a journal left by someone. Daddy attached first. Mom attached second. Siis mitä? Kirjoituskone onkin Mimik. No ku on. Anteeks. Elä viiti. Ei nyt tässä pelissä mitään Mimikkejä ole. She move no more. She's screaming. Why? Just want to be with her. I miss you. Old typewriter. If I had. Aa. Mua kuumottaa niin vitusti, että mä en niinku tiedä yhtään, mikä tuo Hutsin kommentti on. Mulla siis ei oo minkään sortin punaista lankaa kasassa. Punaisia hiutaleita aivojeni lattialla. Ei olla... Ai on! Mitä vittua? Item... Niin! Item box, kyllä kyllä. Voihan... Missä se vitun boksi on? Joo joo. Mitä vittua? Ulko-ovi on tuossa. Kauhupornoa on täällä. Fresh Fire on tuossa. Elää nyt vittu jaksa. Kuvakulmat on nyt minua vastaan. Ei! Oi oi oi! Siellä! Ihan niinku mä oisin löytänyt jotain, köhkö. Huhhuh. En ehkä tarvitse näin paljon hellyytimetä mukana. Hei, mitenkäs tälle akalle kävi, kun sitä purtii perseeseen? Ei käynyt mitenkään. Nyt minä räplään tän laatikon kanssa ja kohta mulla on... joku mörköjen mörjäinen... oikein mörköjen isä saatana perseessä kiinni. Tämäkin hiili-itemi vaan tänne ja... En kyllä hiffannu, siis... Minun silmään... Tässä on optinen harha enemmän kuin oviaukko. Koska tuo tikapuitten päänäyttö, se tulisi osa seinästä, että siinä seinässä on vaan vitulla jotkut hirret tai vastaavaa. Hei, viimeinen save lähtee tästä. Semi paska juttu, mutta...
progressit on helvetin pitkällä, enkä en tiedä yhtään, mitä tulta pitäisi odottaa tulta metästä. Kiitos yhden ääniefektin, niin minä kyllä olen rape ass poika ja tallennan tähän. Ebin kabin. Huhhuh. Eli tältä kohdalta alkaa se vittu kun ollaan jumissa touhuaminen. Ja periaatteessahan me voitais ottaa asioiden polttovehkeet mukaan. En kyllä usko, että sieltä mitään niin pientä enää tulee vastaan, että ne vaan tolleen selviäis, mutta eihän sitä tiiä. Oli miten oli, niin kyllä minä sen saatana hengiltä polta. Mitäs täällä on? Aha, tämmönenkin mekaniikka tässä pelissä on. Pro tip, ennen kuin matsi jatkuu, tässä on kuolemattomia vihuja. Niin siis tästä eteenpäin on kuolemattomia vihuja. Eli nuo tulentekovehkeet on nyt yhtä tyhjä kanssa. No tämä jos mikä on helvetin iso ansa. Minä rymähän tuosta pitu sydämistä läpi ja käy ova saatana huonosti. Kuolemattomia vihuja meinaa siis sitä, että myö taidetaan ihan suosilla jättää sitten nämä tulentekovehkeet tänne. Jos niitä ei enää tarvitse tässä kohdassa. Ja ehkä saattaa olla, että otan tuommoisenkin mukaan ja saattaa olla, että lyön tuommoisen. Ei ole tarve, joo, okei. Okay. En edes yritä, kun kerkeen vastata, vaan epäselvän lyhyesti. Siinä oot kyllä onnistunut. Pitäisköhän nyt tällä kohdalla ottaa kaikki vitun hellyitemit mukaan kaiken varalta. Sitten mulla ei mahu mitään muuta mukaan. No, se on tänne mökille sitten palattava. Will you take the crank? Ai, mä en tippunutkaan kuolemaani siitä. Voi vitun luo. Medaljonkin on. Tämä nimittäin. Jos ei kukaan mukaan nähnyt sitä vitu haalarihemmoa tuolla tuosta ikkunasta, niin minä jo ihmettelen. Nyt pitää lukaista vähän kommentteja. Niin, no se tietenkin kun ymmärsin siis siten, että vastaan tulee pelkästään kuolemattomien vihuja, niin jätin sytkärin ja tulivehkeet pois. Tai siis sytkärin ja tuon kerosinin pois.
Ja otin vaan vitusti hellyitemeitä. No, ikävähän se on toisen kämppään tunkeutua, mutta tota... Olisiko tossa 666 sopivasti? Kommentteja tasaan 666. Ai ihanko saattaa olla? Perkele! Niin, en osaa ampua kulmassa alaspäin. Etkö sinä ihan oikeasti kuole? Vittua, kun minä tänne menen. Voi vittua, että minut on siunattu hyvillä älylahjoilla. Taitaa olla Ripsin Ripperones tämä homma. Ei perkele, sinä syöt muuten... Sillä vaan ette tuhlaa kaikkia kuteja tuohon. Tuo on nyt se kuolematon kaveri, niinkö? Eikö se nyt osaa tulla tänne mukaan? Päivä. Onko... Oh, joo joo. Onko tämä nyt huono asia? Onko? Onko tästä mitään pakokeinoa? Elää, huiskan menemään siellä. Oi vittu! Apua! Paskin tallennuspiste ikinä! Ulos. En vitussa jää testaamaan yhtään mitään. Siellä saatana juokot ite kahvissa. Minä lähden nyt... Los vittuun täältä. Perkele, että menee hyvin te! Voi jumalautaa! Pakista sinä vittu! Minä menen nyt tästä. En minä tuota voi... Jo, voi kumpa voisinkin yhdistää haulikkoon nuo vitun palavat kudit, niin... Ois vaan vitu hyvää. Hyis helvet.